No niin, nyt on jymyjuttu kuule. Laitettiin ihan täysin uusi Polaris Sportsman 570 huutokauppaan. Täysin uusi. 2023 vuosimallia. Valkoinen väri. Nyt on hieno, nyt on hieno. Nyt kannattaa ruveta huutamaan tätä kyseistä kampetta. Tässähän on tosiaan on ilmainen toimitus ympäri Suomen, niin kannattaa sitäkin valttikorttia hyödyntää ilman muuta. Ja tämä Sportsmanihan on ollut maailman suosituin mönkiä, ja se on nykyisin entistä parempi. Siinähän on tuo 100% neliveto, automaattinen neliveto, niin ei kyllä parempaa ei kyllä markkinoita löydy toista. Sittenhän jokainen Polariksessa jokainen kulmahan on erillisjoustettu. Eli myötäilee maaston muotoja täydellisesti. Eli todella hyvä on ajaa tämmöisellä Sportsmanilla. Tuota löytyy sitten kilven paikka ja on valo kilvelle ja sitten on pistoke on tuossa kanssa. Ja vetokoukku löytyy kanssa. Sitten on pelkäjään paikalle on kahvat, eli tämähän on kahden istuttava T3B traktori, eli mahtuu tosiaan se kaksi henkilöä tähän ja 60 kilsaa tunnissa on huippunopeus. Sitten löytyy etuboksi. Vesitiivis etuboksi. On noilla lukoilla kiinni. Ja täältä löytyy sitten suht koht hyvät tilat löytyy sitten tavaralle. Mitä sitten ikinä harrastaako, onko työkäytössä vai vapaa-ajan jutuissa vai nuorison käytössä, niin tänne voi sitten laittaa tavaraa säilöön. Tuossa on vielä peilit kanssa ja tuolla on sitten ohjekirja ja tuommoinen työkalupakki. Ja sitten löytyy akku, 22 ampeeria, tehokas akku löytyy siitä. Sekin on niin kuin noussut tuo amperimäärä edellisvuosin malleista kyllä. Huimia prosentteja. Sitten löytyy tuosta vakiona löytyy tämä etukaide kanssa. Eli pystyy sitomaan tuohon eteenkin jotakin tavaraa tarpeen tulla. Sittenhän tässä on myös LED-valot. Mitenkä se tuo kamera nyt kohdistaa huonosti. LED-valot. Ja integroidut vilkut on kanssa tossa keulassa ja sitten myös tuossa työvaloissa kanssa. Katsotaanhan kun laitetaan vähän virtoja päälle tuosta. Niin tuommoiset LED-valot siellä on ja katsotaanpas vielä tuo työvalo tuosta isketään päälle, niin nuulikkaasti se näyttää aika pirun hyvältä. Ja kokeillaanpas vilikkua, miten se sanoo. Vilikku on sitten tolleen integroitu tonne yläkulmaan. On siisti, on siisti. Kyllä, tässä nyt olisi tämmönen traktori. Traktori mönkiä 60 kilsaa tunnissa. Ja tosiaan tämähän on arvonlisäverollinen 24%. Eli jos huudat tän yrityksen käyttöön, niin olet oikeutettu saamaan täyden alvihyvityksen. Eli sitäkin olinkortta kannattaa totta kai hyödyntää, jos semmoinen mahdollisuus on. Ja maavaraakin on melkein nykyisellään, niin oliko lähemmäs 30 senttiä. Niin kyllä pääsee jo silläkin aika hyvin ojien ja
Niin, eli ojien yliepä se näppärästi tällä vehkeellä. Ja myöskin tässähän mallissa on eturengan ylitys tuosta keulasta on tarpeellisen suuri, niin se silloin renkaat ottaa ensin siinä penkalla vastaan kuin tuo keula. Sekin on merkittävä juttu. Eli ei käy keula penger sen päähän, kun Polariksella ajaa. Sitten on hallintalaitteita täällä. Niin, nämä on helposti hallittavissa. Täällä on jarrukahva, eli tuo jarrukahva ottaa kaikkiin 4 eri pyörään. Sitten löytyy pitkät ja lyhyet. Tappokytkin löytyy tuolta. Sitten on hätävilkut, normivilkut molempiin suuntiin. Sitten löytyy töötti ja sitten löytyy täydet tehot. Sitten pakille on tuo puna tai keltainen nappi. Ja täällä sitten on kaasu, peukalokaasu ja nelivedon ja takavedon kytkentä. Sitten löytyy virta-avain tosta, akkulaturin pikakytkentä ja tuollaista tupakasytyytin kytkentä kanssa. Ja tuota saa sitten tuon työvalon päälle. Ja tämähän startataan, niin tämähän on helppoa, kun painetaan vaan jarrua ja sitten startataan. Nunikkaasti. Laitetaanhan valot päälle, niin kuulette nuo äänet. Nunikkaasti se käypi tuo Polaris. Ja moottorissahan on nykyiseltään 9 heppaa enempi. Niin kyllä tästä löytyy menohaluja. Ja tähän on bensapihi tää 570 moottori. Niin ei mene sitten bensatankillakaan paljon aikaa. Mut ei kai tässä nyt kannattaa ilmoitus lukea, siinä oli vaikka mitään muitakin juttuja, mitkä on tosi hyviä. Niin nyt vaan huutamaan, tässä on täysin uusi Polaris Sportsmani. Ei kun huutamaan, tästä hyvää veheä nyt jollekin.